Ajan kuvia esittää tänään Matti Leiden ohjaaman kertomuksen homoseksuaalisuudesta. Tämä dramatisoitu dokumenttielokuva sensuroitiin valmistumisvuonna 1969 yllytyspykälän uhalla. Tämä vanha satu, Punahilkka ja Susi. Tutkimus tehtiin kilpaa jo hevosia. Nyt on taistelun aika. Harava järjestelmä. Seksuaalivietti on ihmisen perusviettäjä. Vietti, joka takaa lajin jatkumisen. Tekemällä seksuaaliset toiminnat mielihyvää tuottaviksi, luonto on niin sanoksemme houkutellut ihmisen säilymään lajina. Ne mielihyvän elämykset, jotka liittyvät seksuaalisiin toimintoihin, ovat hyvin erilaatuisia, alkaen lapsen nautinnosta saada imeä peukaloaan tai leikkiä ulosteillaan, täysikasvuisen ihmisen seksuaalisesta kosketuksesta, seksuaalisista mielikuvista, itsetyydytyksestä ja yhdynnästä saamaan hyvän olon tunteeseen saakka. Aina kaikkein kauneimpaan elämykseen, ainoaan toimintaan, joka voi toistua loputtomasti tulematta ikävystyttäväksi, orgasmiin asti. Ihmisellä on seksuaaliolentona monia mahdollisuuksia tyydyttää seksuaalista tarvettaan. Useimmat ihmiset ovat ainakin pitkiä ajanjaksoja elämästään heteroseksuaalisia. He saavat sukupuolisen tyydytyksen yhdynnästä vastakkaista sukupuolta olevien henkilöiden kanssa. Näissä heteroseksuaalisissa ihmisissä on kuitenkin useita, joilla on myös homoseksuaalisia elämyksiä, jonakin elämänsä ajanjaksona, useimmiten puberteetti-iässä. Kaikilla ihmisillä on homoseksuaalisia mielikuvia, siinäkin tapauksessa, että ne eivät edes tiedosto. Miksi sitten jotkut ihmiset kehittyvät seksuaalisesti erilaisiksi kuin enemmistö? Ihmisen käyttäytymistapoihin kohdistuva tutkimus ei ole vielä kyennyt antamaan mitään yksiselitteistä vastausta tähän kysymykseen. Yleisimmin hyväksytyn teorian ovat laatineet psykoanalyytikot, jotka ovat sitä mieltä, että seksuaalisesti poikkeava käyttäytyminen aiheutuu siitä, ettei ihminen ole lapsuudessaan elänyt normaaliin tapaan 3-4 ensimmäistä vuottaan. Jos tätä vaihetta ei läpikäydä normaaliin tapaan, saattaa se johtaa pysyvään seksuaaliseen poikkeavuuteen. Psykoanalyysin suuri ansio on se, että me sen avulla olemme oppineet oivaltamaan, kuinka monivivahteinen ja rikas ihmisen sukupuolielämä on. Me elämme nyt jälkiviktoriaanista aikaa, jolloin terveempi suhtautuminen seksuaalisuuteen on alkanut voittaa alaa. Me alamme yhä enenevässä määrin havaita, etteivät seksuaalisesti poikkeavat ihmiset ole kokonaan toisenlaisia kuin me itse. Ja me myönnämme, että moraaliset ja juridiset tuomitsemisemme ovat paljolti aiheutuneet tietämättömyydestä. Ja ehkä myös siitä, että me normaalit, koemme seksuaalisen mielihyvämme juuri siitä, että moraalisesti järkytymme jonkun toisen poikkeavasta käyttäytymisestä. Sellaisesta, josta me kenties itse olemme mielessämme haaveilleet, mutta jota emme ole koskaan uskaltaneet toteuttaa.
On joo. Ai, että ei se tunkka mennä tonne. Joo. No niin, jopa syttyi. Uh-huh. Oliko se yöräänyt vai? Joo, mä kävin tuolla. Kun sen on? No, siinä mä se meni. Ei noin kuitenkaan mitenkään ihminen vai? No ei oikeastaan. Täällä on kylmä. Niin on. Sitten pitää mennä jonnekin lämpimään. Kyllä. Kun mulla on vähän kiire tänään, mutta olisi helvetin kiva kyllä nähdä myöhemmin, jos sulle sopii. Kyllä, se sopii. Mun numero on toi. Se on täällä. Aha. Se soita joskus. Joo, kiitos. Kiitos. Mä päätin lähteä vähän riipsauttaa. No mut herrat jumala, tähän on niin kylmä, eikä se nyt ketään oo mitään trafiikkiä paikalla. Se ei tietenkään, muutama hulmia kaappisiska ja pari vanhaa hanhea kytiksessä. Muuten, ootko kuullu mitä Pekkanille vihdoin tapahtuu? En. Onks se poliitsissa vai odottaaks se? Ei, mut kato kun se vaimo sai tietää, että se mieskin tykkää miehistä. Ja nyt sillä on vähän vaikeeta. Lapsilla kato kaksi äitiä.